nyt soittaa video. Oikees vittu pois. Mut hakataan! Apua, mut hakataan! Tämä nakkia. Ei mulla ole nakkia enää. Nyt tänne. Tossa jos sä haluat. Mä yritän olla vanhaa, koska mitä kattoo. Mä laitan tää Instaan. Laita vaan ihan Tää rauhassa. menee Instaan. Mä menen koulussa, tuossa on vähän meidän koululaisia. Niin tässä meidän koulussa on kirjasto. Tossa on mun kaveri Elisabeth. Tää menee WhatsAppiin, tonne YouTubehen. Tässä on Steffi. Mä syötin äsken kalkkuna, rakaa kalkkuna. Mä en syönyt. Söit, älä huijaa. Se söi. Sitten mä olen nyt menossa. Mikä kaadu? Katsokaa mä nyt kävelen. Tin, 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 tin. Joo, mä laitan teidät tonne. Mä laitan nyt teidät YouTubehen, niin sen jälkeen sitten tehdään uusia. No, kato mitä tein.